siellä on Doberman. Tämä kaveri ei oikein Brunon kanssa tule toimeen. Tämä Doberman. Hei, sä hotasit. Jatka hotaassa. Frisbeetä heitetään. Niin, makkarafrisbeetä. Se on hyvä tuo makkarafrisbeetä. Makkarafrisbeetä. Bruno! Ville, Ville tule tänne. Laavantaa päivä ja käymään paskamakasiinissa. Joo, tosiaan niin ensi perjantaina minun pitää käydä kuulustelussa. Ne on kato ihmiset ilmoitellut niin paljon sitä videosta, missä mulla on se sininen valo, pillupoliisin valo, niin poliisin pitää nyt selvittää se, että olenko minä oikeasti niinku poliisin pitää nyt selvittää se, että onko minä niinku oikeasti tarkoituksilla esiintynyt poliisina vai mitä, että semmoista se on. Semmoista se on, kun mutta se nyt ei haittaa mitään, että se nyt ei haittaa mitään, että käydään nyt lämpimikseen vähän rupaattelemassa siellä. Pitäisikö niille poliisille vie vaikka pussillinen munkkeja siinä samalla ja näin. Ja minähän on loppunsa aika huoleton luona, että tuommoiset ne on niin mitättömiä juttuja, just nämä kaikki isännetsien kunnianloukkaussyytteet ja tämmöiset ilmoitukset, että niin kauan kun ei linnan joovu ja niin kauan kun ei hivi tule mulukku, niin ei mitään hätää. Pottu sai vaan porskuttaa kuule eteenpäin. Ne on pieniä juttuja, että niitä tulee ja niitä menee. Jotkut, jotka tämmösiä ilmoittelee, on ne kuvittelee sitten piässä, että nyt se pottu menee paniikkiin ja nyt on hirveä, kun hän joutuu kuulustelemaan, mutta ei se minua kyllä liikuta suuntaan eikä toiseen. Nyt minä en tarvi mitään muuta kuin punaista maetta, tätä vaarallista maetta. Punaista maetta. Kahtakkipa siinä. Siinä olisi jollekin hillomunkki. Oikein kuorutettuja hillomunkki, ai ai. Kyllä kuola valuu. No siellähän se on. Vittu preeko kahvinkeiti. Tuolla vehkellä sitä kuule tullaan maailman paskinta kahvi. Ihan hirvetä paskaa vittu. Preko, preko, saatanan perkelen preko. Tsipari pari pada pappa. Mitten ne ihmiset kahtelivat niin ihmeen näköisenä, kun pottuluhan laulaa. Eikö täällä saa laulaa kaupassa, saatana? Eikö täällä saa laulaa? Minkähän takia ne etiäläkkä vittu kuin kahdella kassalla? Teillä on saatana kassa ja yksi, kaksi, neljä kassa, niin vittu kahdella kassalla otetaan tää vittu porukka taas sisään. Saatana. Olisiko niinku kiire? Ei, minusta vähän tuntuu, että saattavat kahvia juo siellä vaan. Joka paikassa on yritetty. Mulla sulla tipahti tuonne kaksi euroa. Sillä lailla. Tuntomerkillä saa perikin. Joo. Kyllä se tarttuu tuohon pussin pohjaan. Vai vuotaako mulla pussi ilman, kun se on tyhjä aina? Niin, jos sinä on reikä, niin... niin. Eihän se raha lopu kesken Suomen Pankki panna koko ajan lisää. Niinhän se tekee. Vaan huonosti epätasaisesti jakkaa. Niin. Ei. Paskalaji. Näet. Joku on. Se on fajeri. Sä meni toisella. Paljonkos mulla on nyt 15? Moneskos tämä oli? Tajat joo. Vittu minä johan. No mikä vittu sillä nyt on?
No pitääkö se lähteä kaatamaan? Onko sillä joku ruukkari tuossa vittu oven takana, saatana? Vittu, onko täällä joku runkkari, saatana? Vittu, eihän täällä kettä oo. Bruno aina haakkuu. Yksi yö, niin kuule, yksi yö, niin Bruno nosti hirveen meteli, niin mä mikä täällä on, niin kärpäselle haukku. Kärpäne oli seinällä, niin tämä kaveri sille kärpäselle piti täällä hirveetä meteliä. Sinähän oot ruvennut nyt. Kuule, onko sulle tullut murrosikä? Onko nyt murrosikä Brunolla? Onko? Joo, nyt on potuus tuntipaikista tippunut ketjut, niin nyt pitää tehdä pikku remontti tässä. Noin, on tuntipaikissa ja tuossa ketjut paikalla. Katsokaa tätä tyyntä kesäistä järveä. Tyyni kesäinen järvi. On aika tehdä hiekkalinna. Minä olen hiekkalinnan kuningas. Kuka täällä huutaa? Minä olen Herdalko Huradus. Minä aion tulla tänne asumaan. Et sinä voi, kun minä omistan tämän. Vittuun täältä! Joo, se on maanantai. Maanantai tuota ja... Olen menossa taas kuuluisaan markettiin. Perkele. Eilen kotiin jo. Kahtenakin päivänä kotiin. Tuossa viikonlopun aikana laata videoita, mutta se on ihan tukossa se vitu YouTubeen vitun paska. Paska, että tuota pitää nyt yhdistellä näitä tämän nippäivän sammaa sitten ja näin poispäin. Sama aikka se nyt vittu, että onko se yhden päivän, kahden päivän vai vittu neljän päivän video, että tuota no problem. Joo, se on paino on tullut nyt sen 13 kiloa alas ja nyt alkaa olla kuule hyvää oloa. Nyt alkaa olla hyvä ja kevyt olo, että tota... Se on vähän niinku lentäs jo. Jotkut on sanonut, että no... Tuulen mukka, kun sä haluat lähteä, niin... Paikka tuulen mukka, että tota... Se on niin hyvä olla, kuule. Ja jotkut on sanonut, että ruppee massakuurille nyt, niin... En minä kuule ruppee millekään massakuurille, että... Käyn minä salilla, mutta mistä massakuureja minä en kyllä ota. Ota, että... Tien normaalia reiniohjelmata, mihin kuuluu penkkiä, muasta vettä ja näin, mutta... Voi siellä tehdä niitä muutenkin kuin massan kasvatusta. Siltä jos tulloo sitten jämäkkyyttä, niin sitä tulloo, mutta en minä massaa kasvattamalla kasvata, että... Kaikki reino on eri lailla. Minä reino on aerobista ja salia ja näin monipuolisesti. Se on jännä just se, että se on kaikilla se massa. Minä olen siinäkin nähnyt tuota niin... ...tuota semmoista, että on niinku... ...helvetin hyvässä, niinku sanotaan, atleettinen kunto, aerobinen kunto hyvä ja... ...roppa tikissä, niin sitten mennään ja vittu... ...ruvetaan massoja ottamaan, niin... ...niistä tullaan semmosia taakina nesteläskipalloja. Ja sitten ne jääpi semmoses, ja sitten ne... Ja sitten kuulee, että onpas nyt hyvää ollut. Ja sitä minä en ymmärrä. Että monet pei pillosen kehon sitten. Syövät saatana kuin syöttösijat ja... Sitten ollaan mukaan kunnossa, mutta todellisuudessa ollaan semmosia taakinoita nestekasoja. Jo, että ihmisiä, että ne tykkää olla... Semmosessa nesteliejussa, että se keho on semmosessa nesteliejussa. Minä en tiedä, vieristääkö se jotenkin niin sitten, kun ne ruppee... Sanoit, että jotkut kun ruppee noita punttihommia salijareemon, niin vieristääkö se niin pahasti joten niistä juttua, että sitä on sitten vaikka on semmonen tullo, semmonen nestepallo, niin
taikina, niin sitten ne kuvittelivat, että tässä ollaan niin kuin hyvässä tikissä. Pottu haluaa olla pikkunen ja vitun tiukka. Se riittää mulle, mitään muuta ei tarvitse. Pitäisikö se Bruunolle ostaa tuosta tuommoinen lelu? Tämmönen ostetaan Bruunolle. Bruuno mielissä. Tuossa ostetaan presidenttikahvia ja vissy vettä. Juusto. Vittu punaista maetto. Parasta maetto. Preeko on persistä. Niin, siinä on myyjätkin samaa mieltä, että preeko on persistä. Mitä helvettiä. Ja tää on näköjään preekolta tullut uusi tuote. Preeko, koko luotettavat kuulot. Suottaa kuulua ihan vitu hyvin. Suottaa kuulua semmoista suhinata näistä vehkeistä, että ei kuule mitään järkeä. Preeko on paskaa, preeko on ihan saatanan paska tuote. Vittu jano tuli. Nyt tuli potulle jano, että vasta tästä vähän vissyä. No niin, ei käynyt kuitenkaan Marko poita nyt, että sujahti vissyt nuoma. On se raikasti ja ravitseva tuo vissu kuule. Jotkut on kysynyt sitä spesiaalihommata, tullako spesiaalia ja spesiaalia, niin eiköhän sinä puhelussa minun mielestä nyt aika paljon sitä spesiaalia jo ollut, että jos rupeaa miettimään, että moniko sillä laittaisi tuommoisen puhelun linjalle, niin julkisessa, niin minusta se menee kyllä tuo puhelu ihan täysin spesiaalia. Enkä minä on nykyään niin, että kun ja siellä kun ja se on just, että kun ei tiedä aina, eihän minun kanavalla tiedä yhtään aina, että mitä sitä on tulossa, että siellä on aika paljonkin semmoisia juttuja, mitkä menisi jo ihan spesiaali nimellä, mutta tuota. No, mutta näillä männä ja sillä sipuli. Mutta ei siinä mitään, niin lyhyen tämän päivän video nyt pakettiin. Tämä se on perkele semmonen tanssi. Tämä se on perkele semmonen tanssi.